Manshelpy eli kukkaruukku. Ja tässä on mun kukkakauppias Eli. Eli tää on mun kaveri, ymmärsit varmaan, ja me tehdään nyt kaikkea sekoa tälle videolle. Ja tätä on aika monta kertaa pitänyt ottaa alusta. 75. Koska hän on vähän Ne tekee jutun. et ole tosissas. Mä teen sulle muodonmuutoksen. Et. Mä kirjoitan K niinku kukkarukku. Et kirjoita! Lukee K. Okei. Siinä näette mun Seon kaverin, joka mä en oo varma, että ihan kukkakauppias. Joo, ja me ajateltiin tää sit haudan sen vielä loppuun, jos se onnistuu. Onks mä ottaa huuliin? En mä haku. Mä tää käyttää rumaa. No, miltä näyttää? Missä laitat aina sen liivu? Sen takia, koska mä oon Koska sä oot gay. Joo, tosiaan näyttää. Se on iso mu. En mä yhtään mitään siis. Miltä näyttää? Jaa! Joo, eli mitäs me nyt? Sä haluaisit, että me jutellaan. Mitäs me nyt jutellaan tälle kameralle? Otetaanko puheeksi YouTube? Okei, mitä me YouTubesta puhellaan? Elämän syvimpiä hetkiä. No niin, hei, come on. Okei. Eli, mitä? Et oikeesti! Et sä nyt voi pilata mun farkkuja. Pilaa mun. Okei. Ei. Oot sä varma, että et sä? Joo, kukkarukku. Sukkas. No meidän äiti sukkaa kuitenkin. Voinko mä pilat sun kätees? Okei, me jutellaan. Okei, eli sukka on imurissa. No imuroitti sukan. Vähän aika sitten. En imuroinut. En ees. Oliko se pienikin? Hei, hae toi mun kalenteri. Mä haluan näyttää minkälainen. Mä haluan sitä ihme minkälainen tippajuttua. joulukalenteri. No hae vaikka kaikki tavarat, mitkä haluat. Okei. Okay. Liima. Nyt jutellaan tästä liimapurkista. Eli tää on eri Kepperin liimapurkki. Ja tässä Kaktuspainaus. mä mainitsin sun nimessä. No kukaan ei kuullut sitä. No. Piipataan se. Joo, teikataan se. Niin, Piipataan se siis. Eli tässä on eri Kepperi, josta letkakauppias halusi jutella. Eli tämä on... Mä haluan jonkun kynä, mä haluan herottaa. Joo, et sä nyt suosittele. Eli Mä istun mun puhelimen päällä. tää eri Kepper on niin hyvä kuin olla voi. Ei oo mitään parempaa kuin eri Kepper. Näyks mä siinä? Et. Ei. Näyt. Mä jo ajattelin, enkö mä näy tässä? Mut kuitenkin. Sille pitää. Tää on yleisliima universaali. Mut joo, siirrytään toiseen tavaraan. Eli mulla on tämmönen hieno mini joulukalenteri. Tää on niin näkyy. Haluan käyttää tommosen ihme. Ei kun tommosen senkö alkuun. Oh. Mulla oli sukkapylly alla. Joo. Sitten mulla on tämmönen jännä liimalasi. Eli joo, tää on liimalasi. Eikä. On tää liimalasi. Kuinka sin kestää se menee? Ei kauan. Toi liila on paljon hitaampi kuin toi. Siis kumpi liila? Ne molemmat liila. Mutta toinen on vihreäksi nyt tajuu. Se on liila, se vaan on, kato, semmosessa valaistuksessa. Arvaapit mitä? Tämä on nopeampi tää vaalea. Ei kun ei oo. Mä sanoin. Just. Sitä vähemmänkin. Eli tämmönen hieno tiivalasi. Mut hei. Mennään nyt ulos. Nyt jo. Mitä kello on? Hei. Mitä kello on? Kello on. Sun piti esitellä tätä Tero. Okei, mä
imukuppiterotin. Tää ei terota kyniä, vaan tää terottaa sormia. Sormen kynsiä. Meidän voi näyttää esimerkin. Pikkurilli. Joo. Mikä toinen nyt? No niin, uusiksi. Tää on veivausmenetelmä. Joo. Ja tässä on tää. Uusinta muotia. Joo. Älä please. Joo ja muistakaa käyttää nyt eri keppeliä jatkossa sitten. Jos ette ole käyttäneet, niin eri keppeliä. Mä haluan eri keppeliä. Mä aina se oli niin ihana. Miksi sä avaa? Con los terroristas. And do the Harlem Shake.